herkullisen sipulin valmistus. Ainesosia ovat sipuli, sokeri, voi sekä suola. Aloitetaan sipulin pilkkomisella. Tehdään sipulista puoliympyrän muotoisia ohuita kipaleita. Laitetaan liesi päälle ja annetaan pannun kuumentua kuumaksi. Oli tässä jo toinen sipuli pilkottuna valmiiksi, joten sen vuoksi sipulia on hieman enemmän. Pannu on kuuma. Lisätään sipulit pannulle ja annetaan niiden kuivassa pannussa kuumentua, jolloin rikki lähtee pois. Pois ja sipulista tulee makeus esille. Sipuli on ruskistunut pannulla kevyesti muutamia minuutteja ja saa nyt jo hieman väriä. Annamme ihan hiukan vielä ruskistua, jonka jälkeen lisäämme pannulle voita, suolaa sekä sokeria. Lisätään pannulle voita. Ja näin karamellisipuli on valmista. Kiitos kun katsoit videon.